Valehtelette mulle. Älä valehtele. Ai nyt kännykkä sammuu nyt sen jälkeen kun sä enää... Näytä mulle lippu. Ai nyt se sammuu. Joo, just äsken se oli. Joo nyt sammuu. Joo, okei. Selvä. Ei kuule, et sinä tule tänne bussiin. Mä sanon joo, sulla on väärä lippu. Näytä, kyllä tää on video siitä, että sä valehtelet. Näytä mulle se lippu. Näytä sinä lippu. Näytä se lippu. Tää on julkinen paikka. Mä voin kuvata tätä tilannetta, koska te valehtelette. Mä pyydän teitä poistumaan. Te voitte ottaa, koska teillä ei ole lippuja, ymmärrättekö? Te otatte kuvakaappauksen jostain lipusta ja te valehtelette Allahista ja kaikesta täällä. Mä en ymmärrä minkä takia. Ei kuule, ei teille maksaa mitään, te menette ulos. Te maksatte seuraavalle bussilla. Että... Mä haluan, että te menette ulos. Mä sanon jo monta kertaa, menkää ulos. Te tuotte ilman lippua tänne, nyt te tulitte ilman lippua, nyt te väitätte, että te haluatte maksaa. Äsken sä valehtelit, että sulla on lippu. Sun kännykkä ei sammunut, älä valehtele. Näytäpä mulle se puhelin. Anna mun puhelin, mä katson. Anna mulle puhelin, mä pistän sen päälle. Katsotaan, onko se sammunut vai ei. Mä sanoin, että mene ulos, ymmärrätkö suomen kieltä? Molemmat. Totta kai mä voin soittaa kytät. Eli soitetaan poliisit tästä. Selvä. Totta kai mä haluan kuvata tommosia epärehellisiä ihmisiä, jotka ei voi maksaa omasta lipusta. Tytöt tulee, he on ottanut valokuvan omasta lipusta puhelimeen. Ja sitten näyttää sitä mulle täällä. Ja ei voi lähteä ulos useasta kehotuksesta huolimatta. Että tää on niin arkipäiväistä toimintaa. Että... Mulla ei ole asia. Kuva vaan tapa. Ota vaan. Mä oon odottamassa sinut. Hei, eikö se ole teillä mahdollista, eikä ei ole mitään tekemistä? Eikä teillä mitään tekemistä? Eikä teillä mitään tekemistä? Menkää päin. Menkää pois. Olkaa häirissä. Minä ajoin suojatielle pysähtyneen auton vierestä. Menkää pois. Minä saan täällä kuvata. Mene sen sormesi kanssa. Mene sen sormesi kanssa kotimaahasi. Okei, minä en lähde mihinkään. Menkää pois. Mulla on poliittinen toimija, että menisit ajaa meidän yli. En kuuntele. Hei. Ottakaa tuo rekkari ylös. Joo, rekkari on. Ota nyt. Ota tuo rekkari ylös. Hei, mehän meidän aja meidän yli autolla, kuka tässä on rasisti? No kyllä. Mehän meidän aja meidän yli autolla. Hei, kuuntele nyt. Anna kuvaa. Julkinen paikka saa kuvata. Älä ota. Kuulla suunnittelua auto pysähtynyt. Nyt teette lähdetään läpi. Me ollaan just kävelemässä siinä toisen autolla. Pysäytetty auto ohittaminen pysähtymättä, niin se on sakko vähintään. Suojatie eteen. Ihmiset, vaikka mitä ne tekee, minua ei kiinnosta. Mä oon kunnon kansalainen. Mä oon ollut kaupunkivaltuutettu, hei. Mä oon ollut kaupunkivaltuutettu. Ja tiedän tasan tarkkaan, mitä täällä Suomessa eletään. Ja minä olen Suomen somalialaisten varapuheenjohtaja. Nyt hei, hän ei voi ottaa kuvaa. Menkää te tonne kauemmas juttelemaan hänen kanssaan.
Eihän näillä olisi tullut sakkojakaan.